Ciao. Meikäläinen ja tervetuloa uuden Hunger Games-pelivideon pariin. Pelaillaan siis tosiaan Mindplex tänään yksin mapissa Fantasyland Kitillä Knight ja yllättäen lähdetään meidän taakse, koska en tunne tätä mappia millään tavalla. Joo, saatte sit aika hyvät tavarat. Saatte johonkin miekka, se on yksi tärkeimpiä. Joo, tänään on taas tää Defibin Texture Pack Editti. Tää vois olla ihan hyvä paikka meille, jos tää nyt haluaa paikata. Okei, se tietää, että mä oon tässä, koska se lähti juokset tuolle ja sekoittaa F5. Mut mä en tiedä, haluuko se paikata ollenkaan, koska se juoksee. Tässä mun selkä kaikki tulee, kun... Mä oon kuuntelen näitä minä ääniä aika tarkkaan. Sanokaa, jos mä oon taas liian kovalla. Koitan laittaa nyt hiljaa samalla sitten ensi videon, jos mä muistan. Tai jos sieltä tulisi kliini. Gamer PvP. No moi. Mistä toi jatka tuli? Mä en tiedä minne se meni, mistä se tuli ja miksi se tuli, mutta mä en halua nähdä sitä uudelleen. Hei, kiddo, anna mä nyt. Laitan tavarat päälle, vittu, musmu. Siis sä niinku ootat, että kaikki tekee työt sun puolesta ja sit sä tulet silleen, mä vaan haluan noita tavarat, kiitos. No niin, ei käy tällä kertaa. Saakeli. Mikä toi oli? Mä en tosiaan tiiä. Vois kirjoittaa sitä tappua, mut chattiin lusmu, mut mä en tiedä tietääkseni, mitä se tarkoittaa. Anyway, okei, ei toi oikeesti ole, että mä vaan menisin kuolla tuolla. Mut koska se tuli cleanaa, niin sit mä oon tolleen aina tyyliin. Noob, ai! No. Vitsi, mä en saa kirjoittaa. Mä en oo tollanen toxic little kid. Mä oisin ollut tossa tilanteessa vaan silleen okei. Tai ton vastaava, koska mä en halua alkaa viidellä ihmisten kanssa. Mä vaan sanon ets, koska cleanuppi. Ja sit mä tapoin jo kuitenkin jotain. No heti lähti, kun se tajus tilanteen vakavuuden. Että mä voin raporttaa sen siitä, että mä saan kumaan uudeksi. Anyway, siitä ei voi kyllä saada varmaan bänniä tai mitään, mutta raportti on kiva sinne listoille tehdä. Anyway, Mauri boy. Mauri, näin kiihdyttää Mauri, mutta taakse jättää, vaikka se on kyllä Lauri. No, mutta ihan se vaan annetaan tuolla. Mä joudun valitettavasti blokkittaa tässä, koska... tossa oli näitä pirun juttuja edessä, niin mä pystyn hakkaamaan sitä, niin mä blokkittasin. Luulla käytin kanaa Hiltsmes. Kirjoitan XD, koska olihan toi äskeinen hauska juttu. Anyway, nää kengät vois olla hienommat. 103 blokkia tänne päin. Muuten sori aina siitä välillä, koska tota... niin, sori siitä, kun välillä tulee semmosia tota, Skywarsia, jossa on toinen klippi esim. Mustaa.
Niin siinä vaiheessa mä voin sanoa, että Sony Vegas vihaa mua jostain syystä. Mä en tiedä, mitä mä oon sille tehnyt, mut se vihaa mua. Mut se on vaan niinku deal with it. Että ei voi oikeastaan mitään. Pitää venää Sony Vegas lopettaa mun vihaamisen, niin kaikki on hyvin sitten. Koska se kusee aina rendereissä, editoinnissa on vielä aika hyvin. Ets oli aika ebiin, kun peli alkoi, niin katsoi vielä sun videoita. Oh god, tuolla on hyvää tavaraa. Mä toivon, että ei Brawler. Mä käytin sen Knightin siihen pidu tynyyn. Okei, nyt mä päästin tuolta pois, niin mä pystyn fightta sehän. Silloin oli aika vähän tavaraa mukana. Okei. Toi ei ollut salty siitä, että mä tapoin sen. Mitä todennäköisemmin toi oli suomalainen? Mä oon ylpeä tosta jätkästä. Mä oon oikeesti ylpeä. Niinku näin sen pitäis olla. Myönnän mäkin oon hirveen suolainen välillä, mutta... just gotta deal with. That you're not the best. Just got to deal with that you're not the best. Noin kun se pitäis sanoa sen. Pystyyhän mä enchanta bryttyä tähänkin laitteeseen. Aqua Infinity, okei. Okay. Tää on nyt se mihin mä oikeastaan olisin halunnut sen enchantin, mut ihan sama. Ihossaan. Good luck. No, kysytäs sieltä, mitäs asiaa? En kiinnoskaan nyt. Okei, missä? Tuolla on se yksi jätkä. Jumbi ja kai. En mä saa selvää naamasta sen verran samanlaista kuitenkin. Pallots. Missäs toinen? Mä en halua vielä tota pappaa. Missä se on? Mä annan ton olla, koska mä haluan, että me otetaan sen kaa kiva fightti sitten. Oota pappa on. Auttakee! Ja sit vielä sopa. Stop sweating. Oh my god. Good fight. Tää oli oikeesti hyvä pelaamaan tän jubbiä. Toivottavasti se on suomalainen. Viis. En massa tavaraa nyt paljon, mulla jäi tossa, mutta mä vastasin sen mitä mulla on nyt. Yks vai yks. Go. En. Go. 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 Elä! Ei! Ei mä siinä ollu yks vastaan yks! Oh my god, Riksan äijä! Oh my god! No mut kiitos kun katsoit tän videon. Shoutoutit Riksalle ja jos näette sen pelissä, niin olkaa sieltä tosi kilttejä ja tälleen. Mutta tota, joo. Ei mulla oikeastaan muuta. Me nähdään tulevaisuudessa sijastissa, ciao.